kävin nimeksi näillä näkymin tulossa Crimson, joka tarkoittaa jonkunnäköistä punaista. Onko sen nimen takana mitään tiettyä tarinaa? No ei siinä mitään satuja ole sen takana, että se on vähän niin kuin enemmänkin viittaa tuohon tunnelmaan, että kun siihen itse siihen väriin, että se nyt jotenkin tuntuu, että se niin kuin kokoaa yhteen nuo kaikki biisit ja niin, sanat ja sävelet. Minkälainen levy siitä on tulossa? No, me on oikeastaan jatkettu tuota linjaa, mitä on vejetty oikeastaan Amokista lähtien. Että jos tuohon edellisen levyn verrataan, niin hieman aggressiivisempi on tuo niin kuin perussoundi. Ja sillä, että se on vähän rankempi. Että otetaan askel niin kuin takaisinpäin siinä mielessä. Mutta toisaalta sitten tuossa on niin paljon kontrasteja biisien välillä, että ei ole meillä koskaan ollut vielä. Onko ikinä tullut semmoista, että en pitänyt sanoa bändille, että ei pojat, nyt mennään niin mettään, että muutetaan heti tämä biisi alun alkaen ja tyystin kokonaan? Joo, siis kyllähän niin kuin useimmat soittajat arvostaa sitä loppupeleissä kumminkin, että sanoo niin kuin suoraan mitä ajattelee. Et sen takia tässä ollaan, että ei tänne olla tultu niin kuin mielistelee. Tai jos joku homma ei toimi, niin kyllä se kannattaa sanoa heti. Mutta sitten miten se muotoillaan se, että ei voi mennä sanoa soittajan just vetää parasta, niin mennä sanoa, että tämä on kyllä aivan perseestä. Sori. Vaan sillä tavalla vaan, että koittaa niin kuin kysellä, että onko tässä ollut jotain muita vaihtareita tai sillä tavalla vähän hienotunteisemmin.